olen Rauha Heikkilä ja olen tämän session puheenjohtajana. Mutta se ennen kuin lähdetään näitä esityksiä kuuntelemaan, niin tässä on tavallaan tämän iltapäivän sisältö. Että mä oon vähän lähdetty eri lailla miettimään tätä, että miten tässä hoitamisessa, jos lähdetään, me aika paljon mennään nyt ihan täällä asiakkaan tasolla, että ihan näitä arviointitietoja käydään läpi, niin meillä alkaa tämä iltapäivä sillä lailla, että Maj-Britt Lööf tuolta Espoon kaupungilta tulee tuomaan semmoista näkökulmaa, että mitenkä nämä toimintakäytännöt ja RAI, että miten ne niin kuin vähän kohtaa toisiansa, että niin kuin sielläkin on tehty sillä lailla, että siellä on aika oleellinen osa niin kuin tämä RAI-koordinaatioryhmä. Eli heidän tehtävänsä on niin kuin lähteä tuomaan, että miten se strategia, sen organisaation strategia jalkautuu sinne käytännön hoitotyöhön, että siinä hyödynnetään tätä RAI-tietoa. Ja sitten se, tämän jälkeen niin lähdetään katsomaan sitten, että vähän, että miten tämä RAI-tieto tuo näkyviin sitten tämän asiakkaan, että miten se vähän niin kuin tuo näkyviin sen asiakkaiden tarpeita. Ja tässä me on lähdetty niin kuin vähän niin kuin ryhmittelemään, että meillä on tämä asiakkaan oma toimisuus voimavarana kotona kuntoutumassa, ja asiakkaan voimavarat elämän loppuvaiheessa. Ja tässä on tarkoitus sillä tavalla, että ei ole yhdenlaista asiakasta, noihan tuon sisällä, jos ajatellaan vaikka tätä asiakkaan omatoimisuutta, niin sen sisällä voi olla hyvin erilaisia asiakkaita, että ne olisi vähän välkeämpiä, että ei yhtä asiakkaan arviointia, miten siinä on tämä RAI-tieto, vaan vähän tuotaisiin niin kuin näkyviin, minkälaisia tässä voi olla, jos ajatellaan, että on tämä omatoimisuus, omatoiminen. Ja sitten miten tästä niin kuin lähdetään miettimään myös sitten näitä hoitokäytäntöjen kehittämistä. Eli tässä iltapäivässä lähettäisiin, että me mentäisiin näitä asioita. Ja mä toivoisin todella, että kun tämän seminaarin jälkeen teille varmaan huomenna tulee siihen sähköpostiin sitten tämä palautekysely, että te ehtisitte vastaamaan, koska se olisi todella arvokasta, että kun me on lähdetty miettimään, että onko tämä semmoinen, mikä olisi tähän hoitamiseen sisältö, tämmöinen seminaari, että, ja tällään kun on lähdetty tätäkin iltapäivää miettimään, niin takana on se, että me on saatu palautetta näistä edellisistä seminaareista, että tässä ei ole niin kuin oikein tuu näkyviin tämä hoitotyö. Ja tämmöisen asiakkaan, miten mä tätä RAI-tietoa hyödynnän sen asiakkaan hoidossa, miten siinä asiakkaan hoito- ja palvelusuunnitelmaan, niin tämä on siinä taustalla, että me on lähdetty vähän pohtimaan, ja sen takia mä toivon todella, että teillä olisi semmoinen pieni tovi, se on jonkun pituinen, että siinä varmaan menee semmoinen 50 minuuttia. Ja sitten vielä semmoinen asia, että meillä on sitten se 2:10, meillä on sitten kahvitauko. Ja se on samassa paikkaa, missä äsken käytiin syömässä. Ja sitä ennen niin meillä on pari esitystä. Ja jos me aloitetaan sitten niin, että Maj-Britt, juu siellä, niin sä voitkin tulla sitten niin kuin aloittelemaan.